Terve! Tänään meillä on siis Haastelumaiste! Meillä on tänään maisteluhaaste, eli me päästään maistelemaan eri ruuista eri ainesosia. Joo, ja meillä on 3 ruokalajin menu. Alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka. Ja per yksi ruoka meillä saa tulla vain 2 virhettä. 3 aistia saa käyttää, nimittäin maku, haju ja näkö. Me saadaan käyttää 3 aistia pelkästään, nimittäin näky, haju ja maku. Mikä sulta tuli? Näky. Yhteen ruokaan saa tulla vain 2 virhettä. Jep. Ja tän itse asiassa saadaan käyttää. Se nauroi koko ajan tuolla taustalla itse. Se kuvaa tälleen näin. Kauan meillä on mennyt tähän alkujuontoon. Ei aloitettu ihan tasalta 45 Oi. Ja tän lisäksi me saadaan käyttää vaan 3 aistia, eli haju, maku ja näkö. Joten saadaanko ruoat pöytään? Otetaanko eka nyt katselukierros? Mitä te näette? Kasviskeitto. Kyllä. Haju. Siis tiedätkö, kun tulee joku semmonen, että tietää mitä se on, mutta ei tuu mieleen. Niin tää on se. Siis mäkin tiedän, tää on niinku tuttu tuoksu, mutta en mä tiedä mikä se niinku on. Jep. Tiedän ehkä. No, aloitetaanko sieltä Aaronista? Sulla oli joku selkeä visio. Porkkana. No se oli ehkä helppo. Vesi. Mä sanon, että suola. Jee. Se oli aika perusaines. Pippuri. Täh? Tossa ei ollut pippuria, mutta toi oli aika tommoista laimeen makusta. Niin. Että ei ollut Niin kauhean on, mutta niinku vois olettaa, että siinä vähän on pippuria. Ihan vähän se. Ei maistunut allekaan kurpitsalle, mutta mä sanon nyt kurpitsa. Ei. Okei, bataatti. Ei! Tää on kasviskeitto, niin tuskin siinä lihaliemikuutio on. Ei ollut. Haisee ihan jauhelihaa. Mä sanon jauhelihaa, vaikka mä en oo ollenkaan varma tästä, mutta jauhelihaa. Tietysti. Peruna. Yes! Woohoo! Yes! Miten nyt? Mä saan jatkaa vielä. Okei, ei mulla enempää oo mitään. Palsternakka, jos bataatti ei oo. No varmaan niinku porkkana, peruna. Oiskohan tossa lanttua? Siinä on muuten maitoa tai kermaa. Maito? Ei, no niin, nyt mäkin tipuin, mutta mä pääsin pisimmälle. Se kerma olisi ollut oikein. Ei! Myös maa-artisokka, palsternakka. Ei! Palsternakkakin oli siellä. Mä niinku sanoin oikeita vastauksia ja sit mä vastaan jonkun maito. Sipuli, valkosipuli ja chili. Chili. No mä ajattelin, että se on kurpitsaa, kun ei tää maistunut, mutta mä ajattelin. Mä olin niin lähellä enempää pisteitä. Toi oli himosuolasta. Mä oon yhtä suolainen kuin tää keikka. Mitä näemme? Tuli vaan hiljasta. Kaikki vaan tuijottaa yhtä ruokaa. Tämähän tuoksuu ihan hyvältä. Mitä siinä oikein on? Sieltä lähtee oikein iso lusikallinen. Oi. Mä voin aloittaa. Kikherne. Siinä oli mun mielestä nautaa. Onko mä nyt ihan väärässä? Vai olinko? Joo. Mä sanon paprika. Papu. Tarkenna. Mikä papu? En minä tiedä mikä papu. Soija suikale. Mä oon nyt armollinen. Mä annan pisteen, koska se on soijapapu. Joo, mä mietin chiliä, mutta kun Aaro sanoi paprikaa, se oli oikein, niin olisiko siinä chiliä ja paprikaa? Yes! Oi! Yes! Hyvä! Suola. No joo, toi oli nyt helppo. Ois pitänyt sanoa se alussa heti. Quinoa. Ei! Tuossa näkyy tällaisia pieniä mustia pisteitä, niin me sanoit pippuri. Yes! Itse mä kyllä tiedän, mitä nuo valkoiset pisteet on, mutta mä vaan... Tässä on kyllä karria. Ei oo karria. Ehkä mä sanon jonkun mausteen. Kurkuma. Yes! Se ei maistu kurpitsalle, mutta se maistuu vähän porkkanalle. Ehkä. Siinä voisi olla niinku... Niin mä sanon nyt porkkana. Ei! Oh no. No niin, sun vuoro. Kyseisen ruoan valmistuksen tuotantoprosessissa ollaan käytetty vettä. Mä mietin, että onko tossa niin kuin tomaattikastiketta. Yes. Itse. Mä en usko, että tää on niinku intialaista, koska tässä ei ollut karria. Mä otan niin se riski. Voi olla tällaista jo olemassa. Mä sanon kash riisi. Se ei oo riisi, mutta kuskus on oikein. Kuskus! Kas ei ole sama asia. Se kirjoitetaan kous, niin ei voi sanoa kas. Mut eikö Silloin siinä pitäisi olla SH. No, siinä oli kuskusia. En keksi enää mausteita.
Valkosipulimauste. Valkosipuli. Joo. Tässä on oltava jotain vielä ihan hulluna. No mä sanon ruohosipuli. Ei ruohosipuli, kun siis tää mikä tää... Ei, nyt mulla tuli blackoutti. Kasvi, jota leikataan silleen tja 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 tja. Se on niinku... En ihan heti saa mieleen. Kevätsipuli. Onko se mikään kasvis? Mä oon hyvin lempeä ja mä annan sipulista. Sahrami. Se oli hyvä veikkaus, mutta sitä ei oo. Onks valkosipuli sanottu jo? Ei oo. No valkosipuli. Mä sanoin valkosipulia. Sanoit edellisessä. En keksi enää mausteita. Valkosipulimauste. Valkosipuli. Joo. Tosi epätodennäköistä on, että on, mutta soija ei ollut. Noniin. Ainesosia, mitä teiltä jäi sanomatta. Kookoskerma, sokeri, etikka, juustokumina, inkivääri, myskikurpitsa, korianteri, kaneli, fenkoli, neilikka, kardemumma ja kuohukerma. Okei, mun pitää nyt Petrata ihan Mennään seuraavan ruokalajin pariin. Kukaan muu ei halua syödä näitä, niin mä syön. Mä veikkaan, että sitä ei tarvitse katsoa oikeesti Okei, kovin ei pitkään. tarvitse. Kaikki tietää mikä se on. Mä sanon kaakaojauhe. Hyvä, jos sä nyt oisit sanonut ei, niin mä olisin sanonut mitä. Kahvi, Strösseli. Sokeri. kananmuna, Vehnäjauho. Voi. mä sanon suola. Siis ei oo suolaa. Mä menin sanoa suolaa, mutta nyt sä sanoit sen. Leivinjauhe. Vesi. Eikö? Eikö se kahvikastikkeeseen tuu, kun se kahvi keitetään? Eikö? No mut sitä ei lasketa. Maito, Tomusokeri. Sano kurpitsaa. Kerma. vaniljasokeri, Mä olisin sanonut sen, mutta eiks nyt oo tullut kaikki? Kolmas sija. Ruusa! Ja Viivi, Aaron, jaettu kakkossija. Onks meille saman verran pisteitä? eikö se oo kakkosia ja ykkössiä jaettu ja kakkosia. No niin, voitte sopia niin. Niin. Oli hauskaa. Nähdään. Ja lisää mokkapaloja. Kyllä. Kyllä heti tänne. Jeps.